Sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Olipa hienoa tavata näitä porilaisiakin täällä tänään. Ja rakentua uskovien yhteisestä Jumalan sanasta. Sana, jonka Jumala laski sydämelleni, on kirjoitettu Joosuan kirjan toisessa luvussa. Ja luen siitä jakeet 12, 13, 17, 18 ja 21. Niin vannukaa nyt minulle Herran kautta, että niin kuin minä olen tehnyt teille laupeuden, tekin teette laupeuden minun isäni perheelle, ja antakaa minulle varma merkki siitä, että jätätte eloon minun isäni, äitini, veljeni, sisareni ja kaikki heidän omaisensa, ja pelastatte meidät kuolemasta. Niin miehet sanoivat hänelle, me olemme vapaat siitä valasta, jonka meille vannotit, jollet sinä, kun me tulemme tähän maahan, sidot tätä punaista nauhaa siihen ikkunaan, josta laskit meidät alas, ja kokoa isäsi, äitiesi, veljesi ja isäsi koko perhettä luoksesi taloon. Ja hän sanoi, olkoon niin kuin sanotte, ja päästi heidät menemään, ja he lähtivät, ja hän sitoi sen punaisen nauhan ikkunaan. Aamen. Raamatun sanan ilmoituksen mukaan elämme lopun aikaa, joka tuo ihmisten elämään hyvin voimakkaasti tuommoista turvattomuutta, hätää ja tuskaa ja ahdistusta. Kun seuraamme joukkotiedotusvälineitä, sanomalehtiä ja sellaisia, niin me näemme, minkälainen ahdistus tänä päivänä on ihmisten elämässä. Murhia, kidutuksia, nälkää, maanjäristyksiä, kaikkea tätä hyvin voimakkaasti kertoo nämä joukkotiedotusvälineet. Tällaiseen tilanteeseen monet ihmiset ovat ajatelleet sitä väistää omilla ihmiskonsteilla ja keinoilla. Mutta olemme tulleet huomaamaan, että parhainkin ihmisen hankkima turvallisuus on pettänyt. Ja tuohon tilanteeseen, kun ihminen joutuu, silloin ihminen joutuu monella tavalla sellaiseen vaikeuteen, jossa ihminen voi turmella omaa elämäänsä. Tämä tekstimme kertoo henkilöstä, jonka nimi oli Raab. Hän oli elämässään joutunut tähän tilanteeseen, että hän tiesi etukäteen, mikä tätä kaupunkia kohtaa. Hän oli yksi Jerikon kaupungin asukkaista, ja hän tiesi ennakkotiedotteiden kautta, että tähän kaupunkiin tulee vaikeaa. Ja sen tähden hänen harras rukouksensa oli tämä, että hän esitti näille ihmisille, joilta hän toivoi apua saavansa, koska oli osoittanut heillekin myötämielisyyttä määrätyssä tilanteessa. Ja sitten hän rukoili tätä, että he toisivat sellaisen turvallisuuden, ja ei vain sanona, vaan antaisivat siihen myöskin merkin, että voi olla turvallinen. Raamattu kertoo monista ihmisten elämän tilanteista, joissa tulee nämä myrskyt ilmi. Esimerkiksi eräälle henkilölle, josta kertoo 5 Mooses 28 ja 66 näin, ja sinun elämäsi näyttää sinusta olevan hivuskarvan varassa. Yöt ja päivät sinä olet pelon vallassa, etkä ole varma hengestäsi. Tämä sanottiin ihmiselle, joka oli itse kokemassa tämänlaatuista elämää,
pyhässä hengessä profetia tuli ja tuotiin oikein paljastettuna hänen tilanteensa. Toinen Raamatun paikka, jonka luemme, on kirjoitettu Joelin kirjan 3 ja 14. Meluavia joukkoja ratkaisulaaksossa, sillä lähellä on Herran päivän ratkaisulaaksossa. Sen tähden Raab rukoili, antakaa minulle varma merkki. Tällaista varmuutta ihminen kaipaa silloin, kun hän näkee, että kaikki muut mahdollisuudet ovat romahtaneet. Tänä päivänä, kun olemme tässä Herran huoneessa yhdessä koolla, minä uskon ja olen vakuuttunut siitä, että moni ihminen kokee tällaista elämän olotilaa, mistä evankelista Luukas kertoo 21-26 näin. Ihmiset menehtyvät peljetessään ja odottaessaan sitä, mikä maan piiriä kohtaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Tämä tilanne luo sellaisia olosuhteita, että ihmiset sitten käyttävät määrättyjä asioita oman elämänsä tuhoamiseen. Ja se näkyy tämänkin päivänä ihmisten asenteista. Itse murhatilastot ovat tavattoman korkeita. Huumeiden käyttö on, oikein sanoisin, kuin vyörynyt kaupunkimme kaduille ja nuorisojoukkoon. Vain sen tähden, että varmuus on kadonnut heidän elämästään. Nyt me kysymme, että mistä sitten tämmöinen pelko ja ahdistus oikein johtaa. Me voimme siitä lukea 1 Mooses 3 ja 10. Jumalan kohtaaminen. Tässä sanotaan näin, minä kuulin sinun askeleesi paratiisissa ja pelkäsin, sillä minä olin alasti ja sen tähden minä lymysin. Se oli ensimmäisen ihmispariskunnan tilanne, kun elämä oli joutunut omien synnin tekojen tähden tuuliajolle. Niin kun hän kuuli tilanteen, että on yliluonnollista, on Jumala, jolla on kaikki valtius ihmisen elämään, ja kun tämä alkoi lähestyä, niin kun oikea suhde Herraan ei ollut, niin pelko valtasi sisäisen maailman. Ei pensaat luonut turvallisuutta, vaikka yritti piiloutua. Ja tässähän se tämän päivänkin ongelma on, että ihmiset yrittävät turvattomuuttaan paeta tällaisiin tilanteisiin, että olisi salassa, voisi olla asioista niin kuin kaukana omien tekojensa mukaan. Mutta ei se tuo turvaa. Pelko vain hallitsee sisäistä elämää. Kun kuolema astuu likelle, niin minä olen nähnyt ahdistuneita sydämeniä juuri tässä hetkessä. Ja on käynyt niin, että monta kertaa olen kutsuttu semmoiseen tilanteeseen, jossa juuri nämä kuoleman kamppailut ovat olleet hyvin lähellä. Ja kun asiat eivät ole kunnossa, niin me tiedämme, että silloin tulee hätä ja ahdistus ja tietoisuus, että nyt on tilanne ja elämässä tavattoman vakava. Sen tähden, että saamme olla vakuuttuneita siitä, että meillä yhdelläkään ei ole täällä alhaalla pysyväistä kaupunkia, niin kuin Raamattu sanoo, sillä ei meillä ole täällä pysyväistä kaupunkia. Se on totta jokaisen kohdalla. Ja tiedämme, että Jumalan lahja, elämä on meille annettu. Me olemme tästä lahjasta vastuussa lahjan antajalle. Sillä Raamattu sanoo niin, että meidän kerran on jokaisen kuoltava ja sen jälkeen tulee tili, teon hetki. Me joudumme vastaamaan tästä lahjasta. Ehkä sinä, joka olet täällä tänä päivänä, kysyt sydämessäsi sitä, onko turvapaikkaa olemassa, johonka ei pelko tule, eikä nämä ahdistukset. Kyllä Raamattu tuo sen hyvin voimakkaasti esille,
että jokaiselle ihmiselle on varattu mahdollisuus elää turvallista elämää. Ja Raamattu sanoo Tiitus 2 ja 11 näin, sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Siinä on otettu huomioon jokainen yksilö. Ei niin vähäpätöistä, ei niin alaspainunutta, ei niin vaikeissa olosuhteissa elävää ihmistä, etteikö tämä juuri ole tarkoitettu hänen kohdalleen. Jumalan armo on käsite, josta emme perusteellisesti pohjia myöten koskaan inhimillisesti voi ymmärtää. Tämän armon vaikutus on niin suuri ihmisten elämässä, että sen vaikutuksen salaisuus tulee ihmisessä esille tämän armon esille tulossa. Ja nyt kun tämä Raahabkin rukoili tätä turvallisuutta ja pelastusta, niin Jumalan armo oli se, jolla oli mahdollisuus tämän Raabin kohdalla. Sillä Raamattu sanoo näin, Johannes 3:17, sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Joskus on niin, että me saarnamiehet lankeamme sellaisen tuomion kirjaimen ylläpitämiseen, emmekä tuo esille sitä Jumalan perusolemusta, josta Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus. Ja kun hänen rakkautensa ei ollut vain huultehöpinää, vaan konkreettisia tekoja, niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, että kuka ikinä häneen uskoo, ei hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Kun turvapaikkaa ajattelemme, niin Raamattu siinä tuo hyvin voimakkaasti esille sellaisen asian, joka on minulle, sinulle ja meille kaikille hyvin tarpeellinen jokaisena elämämme päivänä. Raamattu sanoo sananlaskujen kirja 18 ja 10 näin, Herran nimi on vahva torni. Hurskas juoksee sinne ja saa turvan. Kiitos Jumalalle. Tiedätkö, että kun enkelit sanoivat, sinun on annettava hänelle nimi Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistään. Herran nimi on tänäkin päivänä niin vahva torni, että siinä koetaan elämän kaikissa tilanteissa turvallisuutta. Elämän ahdistusten, olosuhteiden ja vaikeuksien keskellä. Ei ole ihme, vaikka runoilija, laulun tekijä on saanut tuollaiset hyvät sanat tästä Herran nimestä. Te tunnette kaikki, olette monta kertaa sitä laulaneet, tuota laulua, oi tunnetko tuon ihmeellisen nimen. Ja siinä laulussa sanotaan näin, että toiset nimet ovat kalvenneet aivan, nimi Jeesus vielä jää. Se on semmoinen asia, että tämä nimi on niin voimakas nimi, että mikään vaiva, mikään voima ei voi tätä nimeä horjuttaa. Ja joka tämän nimen turviin sitten antautuu, saa elämässään kokea, että minä olen turvattu elämäni jokaisessa tilanteessa. Ehkä ajattelet, että miten tämän turva sitten ihmiselle annetaan. Onko se tuosta vain ilman muuta, ilman meidän elämämme asenteita, tahtoelämää tai mitä muuta, ettei sitä tarvitse käyttää? Raamattu on taas siihen antanut hyvin selkeä vastauksen. Esimerkiksi kun Raahab rukoili tätä varmuutta, niin ei hänelle sano, että istu sinne vaan ja odottele, kyllä se siitä menee. Vaan hänelle annettiin määrätty tehtävä. Sanottiin, että sido punainen nauha ikkunaasi. Tämän varmuuden vastaanottajalla on velvollisuus näyttää usko niin, että se tulee ulospäin näkyviin. Ei tätä nauhaa pantu roikkumaan sisäikkunaan ja sisäpuolelle, vaan ulospäin. Ja kun tästä nauhasta oli kysymys, niin sen täytyi tämän Raahabin itse
reagoida siihen, että tämä nauha tuli laitettua. Ja nyt kun ajattelemme tässä Uuden testamentin puolella, miten tämä meitä koskee. Apostolien teos 17 ja 30 sanoo näin. Noita tietämättömyyden aikoja Jumala on kärsinyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Siis kaikkien ihmisten on käännyttävä tietoisesti pois turmion tieltä. Kun Pietari ensimmäisenä helluntaipäivänä valtavasti pyhän hengen voitelussa olleena, hän toi tämän saman asian hyvin voimakkaasti esille ja sanoi apostolien teot 2.38. Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Me huomaamme, että se ei ole korulause, eikä se ole tarkoitettu vain määrättyjä ajanjaksoja varten, vaan se on kaikille ihmisille, jotka sanoman kuulevat, vastaan on ottamisen velvoite, ja se on niin kuin tuon punaisen nauhan sitominen ikkuna. Kun on kuulijainen Jumalan sanalle, se vie varmuuteen. Te olette jokainen, joka olette pelastunut, kokeneet omassa elämässään, että kuulijaisuuden takana on siunaus. Sitä ei tarvitse lähteä hakemaan Torontosta enkä Pensacolasta. Sen saa jokainen oma kohtaisesti kokea. Siunaus tulee, kun olen kuulijainen Jumalan sanalle. Kiitos Herralle. Ja se näkyi myöskin Rahabin kohdalla. Kun Rahab oli kuulijainen sille sanalle, joka hänelle annettiin, niin se johti siihen, että tuhon tullessa Rahab sai olla turvallisena. Muurit kaatuivat kaikkialla muualla Jerikoa, mutta Rahabin talon kohdalla muuri pysyi kunnossa. Minkä tähden? Rahab oli ottanut Jumalan sanan vastaan. Se oli vanhurskaalle sellainen torni, jossa hän tuli suojatuksi ja jossa hän sai siunauksia. Sillä Raamattu sanoo näin, Matteus 7.24. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani. Me kyllä aina korostamme sitä, että usko tulee kuulemisen kautta. Usko siis syntyy kuulosta, Raamatun sanasta, mutta ei yksikään tule tämän kuulon perusteella autuvaksi, vaan se siinä sanassa jatketaan. Tekee niiden mukaan on verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Meille on siis annettu velvoite ojentautua Jumalan sanan antamien ohjeiden mukaan. Ja kiitos Herralle, vaikka elämme lopun aikaa ja vaikka koemme tavattomien henkivaltojen taisteluja ja kilvoituksen tiellä tulee monta kertaa hyvin vaikeita tilanteita, kun joudumme ottamaan kantaa tässä ajassa. Me saamme olla vakuuttuneita siitä, että jos me ojentaudumme näissä tilanteissakin Jeesuksen nimen turviin ja Jumalan sanan onnellisen elämän ohjeisiin, niin saamme huomata, että olemme turvatut kaikissa elämän tilanteissa. Eräälle henkilölle Jeesus sanoi hyvin voimakkaasti, mene ja peseydy siiloa lähteessä. Niin hänelle tapahtui ihme. Mutta jos hän ei olisi lähtenyt tuonne lähteelle ja peseytynyt, hän olisi pysynyt sokeana. Toisen paikan voimme ottaa täältä toisen kuningasten kirjan 5 ja 10. Siellä sanotaan myöskin peseytymisestä. Mene ja peseydy 7 kertaa Jordanissa, niin lihasi tulee entiselleen ja sinä tulet puhtaaksi. Tämä sanottiin syyrialaiselle sotapäällikölle Naimalle. Siinäkin on semmoinen asia, että siinä tulee hyvin selkeästi se esille, että Jumala antaa ihmiselle sellaisen tilanteen, että ihmisen luottamusta ja ojentautumista
sanan perustukselle annetaan hyvin selkeästi tulla esille. Tämän aivan, joka oli ympäri pitaalissa, niin hänelle annettiin vain, että mennä Jordaniin peseytymään. Eikä sanottu niin, että kerran vain olet siellä. Ja annettiin tuo määrä 7 kertaa. Ja minä olen monta kertaa ajatellut näin, että mitähän se naiman ajatteli, kun 5 kertaa oli jo peseytynyt, eikä mitään ollut tapahtunut. Monta kertaa meidän elämässämme saattaa olla tilanteita, että jotka on sidottu määrään sekä aikaan ja paikkaan. Ja jos me yritämme saada siunausta elämäämme muutoin ja omalla määräämisellä ja arvovallalla, aina olemme ilman siunauksia. Mutta silloin, kun on kysymys Jumalan antamasta ajasta ja paikasta, ja me tiedämme, silloin se myöskin tapahtuu. Kun on herätyksestäkin kysymys, ja kun seurakunnissa monta kertaa herätyksestä puhutaan rukoillaan, niin jotkut ovat tulleet ja kysyneet sitten minulta, että missä on herätyksen salaisuus, mistä se avautuu, miten se tulee esille. Minä sanon, siinä on 3 peruspykälää, jotka Jumala on asettanut. Ja ne peruspykälät pitää olla jokaisen kohdalla, joka toivoo sitä, että siunaus tulee. Ja ne peruspykälät on oikea mies oikealla aikalla oikeaan aikaan. Ja silloin, kun tämä on sopusoinnussa Jumalan johdatuksesta, niin ei tarvitse rimpuilla eikä tehdä siunauksia ihmiskonsteilla, niin kuin tänä päivänä monta kertaa on, että yritetään sellaista hulinasiunausta saada elämään. Inhimillisten huutojen ja tuommoisten muiden kaatumisjuttujen tavoitteena. Kun Jumala antaa siunauksen, sen siunauksen alla saa ihminen kokea, kuinka siunauksen virta ilman ansioita virtaa ja se nostaa spontaanisesti kiitosmielen Herralle, joka tämän siunauksen antaa. Jumalan antama turva ja varmuus on sidottu sanankuuliaisuuteen. Jokainen, joka tähän lähtee, saa myöskin kokea sen, että se on kirjaimellisesti totta. Raamattu sanoo roomalaiskirjeen 8:15-16 näin. Sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä, ollaksenne jälleen pelossa, vaan lapseuden hengen, jossa me huudamme Abba Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Täydellinen rakkaus, jonka pyhä henki tuo meidän sisäiseen elämään, se karkoittaa pelon. Se on merkillinen olotilanne. Kun tämä Jumalan antama lupaus konkreettisesti täyttyy sisäisessä elämässä, mitkään olosuhteet eivät järkytä. Kun tänä päivänä katselemme esimerkiksi Irakin ja Amerikan ja Yhdistyneiden kansakuntien kohtaloa, siellä on mahdoton tuska ja ahdistus. Mutta ne, jotka veisaavat uutta virttä, joilla on pyhä henki sisäisessä maailmassa, he tietävät, että Jeesus-nimi on turva tuossakin tilanteessa. Ja saadaan kokea sitä, että tämä täydellinen rakkaus, se karkoittaa pelon. Ja se vain vie, jos niin on Herran tahto, ne, jotka täältä ajasta lähtevät parempaan olosuhteisiin. Sinne, missä ei ole sotaa, kipua, ei sairautta, ei tuskaa, eikä mitään siihen verrattua. Täällä ajassakin, kun ajattelemme matkan tekoa, psalmi 34:8 sanoo, Herran enkeli asettuu niiden ympärille, jotka häntä pelkäävät, ja pelastaa heidät. Kiitos Jumalalle. Herra on antanut enkeleille käskyn. Ja kun Rahab siellä kokee
järkyttyneenä, miten muurit sortuvat, niin hänen talonsa oli rakennettu Herran lupauksien varaan ja hän pelastui. Niin meidänkin kohdalla. Jumala tahtoo, että me olemme turvattuja kaikissa elämän olosuhteissa. Aamen.